Jorin surman kiitäminen. Mitä sä voit tehdä? Hyppätä sieltä pois. Oi saatana. Voi vittu sä oot korkea hei. Korkeamman kuin Henkka. Kaadetaan! Ei kaadu, älä mene! Ei se kaadu, noi pitää sitä kiinni. Vois se kaatukin, mutta kun se... No niin. No ei varmaan kaadu! Kuva perse. Joo. Pervistellään. Ehkä nouseeko se vähänkin? Mä heilun tässä. Älä yritä sellaista. Mä ei saa ottaa noita nuoria. Voi vittu sä oot korkea oikeesti. Sit toi verkko repee. Voi vitu Jori, miksi et mennyt sinne ylös? No uskon. Häh? Tule.